Strike it again in the same spot. You're recording. For research purposes. Delete that footage. Wakandan kuningas T'Chaka on kuollut. Hänen pojastaan T'Challasta, supersankari Black Pantherista, tulee uusi kuningas. T'Challan työstä kuninkaana ei kuitenkaan tule helppoa. Kaikilla hänen ympärillään on eri käsitys Wakandan tulevaisuudesta. Lisäksi entinen CIA-agentti Eric Stevens saapuu maahan yrittämään vallankaappausta. Kun Black Panther 2 vuotta sitten julkaistiin, siitä tuli kulttuurisesti äärimmäisen merkittävä teos. Miljoonille ihmisille kyseessä oli ensimmäinen kerta, kun he näkivät itsensä maailmanluokan supersankarielokuvan pääosassa. Mikä parasta, Marvel Studios otti tämän vastuun tosissaan ja loi ehdottomasti hypenarvoisen filmin. Itsekin olen kyseisen Blu-rayn katsonut varmaan 7 kertaa, ja silti Black Pantherin tullessa takaisin teattereihin ryntäsin sitä heti katsomaan. Kulttuurisesta merkittävyydestä on hyvä hypätä upeaan maailmaan, joka Ryan Coogler ja muut elokuvan tekijät ovat rakentaneet. Kaikki yksityiskohdat maailmasta tuntuvat huolellisesti suunnitellulta ja tosielämän kulttuuria peilaavilta. Puvustuksessa on käytetty eri puolilta Afrikkaa asuvien kansojen värejä ja tyylejä. Esimerkiksi upeat siniset basotohuovat ja etiopialaisen mursi- ja surmaheimojen hulilaatat saavat wakandalaiset päivitykset. Myös Wakandan arkkitehtuurissa yhdistyy perinteet ja futurismi. Suurissa pilvenpiirteissä näyttäisi olevan yhdistettynä vanhanaikaisia majoja ja myös kasvit peittävät joitain rakennuksia. Lisäksi kuulemme erilaisia afrikkalaisia kieliä, kuten kosaa. Wakanda tuntuu nimenomaan siltä, miltä Stan Lee ja Jack Kirby aikanaan halusivatkin, afrikkalaisen potentiaalin juhlana. Tätä visuaalista riemujuhlaa on tukemassa myös The Mandalorian-sarjasta tutun Ludwig Göranssonin sävelmät. Luin hänen matkanneen Senegaliin oppiakseen afrikkalaisesta musiikista juuri tätä elokuvaa varten. Ja tuloksen perusteella matka todellakin kannatti. Göransson nostattaa musiikillaan elokuvan tunnelman äärimmäisiin korkeuksiin. Draama, ilo, toiminta, kaikki saavat lisää painoa musiikista. Sekoitettuna musiikkiin on erilaisia afrikkalaistyylisiä kuorolauleja, jotka vielä enemmän auttavat luomaan wakandalaista kulttuuria. Elokuvan tapahtumat tuntuvat elämää suuremmilta musiikin avulla, ja Göransson ehdottomasti ansaitsi Oscarinsa tästä työstä. Oscarista puheen ollen, rehellisesti olen edelleen vähän suolainen siitä, että vitun Green Book vei Black Pantherin parhaan elokuvan pystiin sinä vuonna. Ilmeisesti elokuva-akatemiassa ollaan sitä mieltä, että valkoinen mies opettamassa mustaa miestä syömään kanaa 60-luvulla on merkittävämpää kuin vaikkapa mitä vahinkoa valkoinen ylivalta on tehnyt nykypäivän mustille miehille. Tällä suolaisella aasinsillalla päästään siis elokuvan pahikseen Eric Killmonger Stevensin alias N'Chadakaan. Koska Black Pantherin keskiössä on fiktiivinen fantasiavaltio Wakanda, tarvitsi elokuva myös maanläheisemmän perspektiivin. N'Chadaka on Yhdysvalloissa syntynyt wakandalaisen miehen poika. Tämän hahmon kautta elokuva näyttää, millaista vahinkoa rasistisessa yhteiskunnassa kasvaminen voi tehdä vähemmistöille. Wakandalaisten eläessä rauhassa omassa valtiossaan N'Chadakasta koulutettiin CIAn tappaja. Hän on katkeruutta ja vihaa täynnä oleva mies. Näemme, ettei hän koskaan kunnolla päässyt yli lapsuutensa traumasta tai kasvanut kunnolla aikuiseksi. Patriarkaalisen kulttuurin tulosta on myös hänen jatkuva väkivaltansa naisia kohtaan, siinä missä Wakandassa naiset ovat korkeissa johtoasemissa niin politiikassa, tieteessä kuin sodassakin. Yhdysvaltojen kulttuuri on opettanut hänet näkemään väkivallan ratkaisuna kaikkiin ongelmiin. Rauhan sijaan hänen tavoitteensa on kääntää maailma päälailleen ja laittaa kolonialistit maistamaan omaa lääkettään. Kaiken tämän kruunaa se, että hän ei ole edes väärässä siinä, miten hän suhtautuu Wakandaan. Hänen metodinsa totta kai ovat pahoja, onhan hän elokuvan antagonisti, mutta fakta on, että vallassa olevien tulisi auttaa hädässä olevia ja maailma on pettänyt mustat ihmiset jatkuvasti. Wakanda on valtiotason metafora klassiselle Spider-Manin opetukselle, suuren voiman kanssa on tultava myös suuri vastuu. Black Panther esittää Wakandan ihmeellisenä teknologian ihmemaana, mutta sellaisen, joka on pitänyt kaiken edistyksen itsellään, jättänyt muut oman onnensa nojaan. Päähenkilö T'Challa joutuu oikeasti miettimään vastuutaan kuninkaana ja valtionsa paikkaa maailmassa. Tämä on erittäin voimakas viesti, joka saisi välittyä katsojille. Kuinka usein ihmiset ovatkaan sokeita oman maansa virheille? Killmongeria esittää Michael B. Jordan. Ryan Cooglerin luottomiehenä hän pääsi esittämään vetovoimansa jo ohjaajan aiemmissa mestariteoksissa Fruitvale Station ja Creed. Tähän rooliin Jordan tuo energiaa, joka teki hänestä yhden elokuvan suurimmista puheenaiheista. Hän lausuu replikkinsä antaumuksella tarkoittaen joka sanaa. Vaikka hahmo tekee vastenmielisiä asioita, Jordan saa karismallaan katsojat kiintymään häneen jopa siinä määrin, että jotkut kääntyvät täysin hänen puolelleen. Roolisuorituksensa paistaa eniten läpi N'Chadakan vihan maailmaan kohtaan, mutta kohtauksen sitä vaatiessa Jordan antaa myös hahmon surun näkyä.
mutta tässäkin koin roolisuorituksessa olevan hienovaraisuutta. Toksinen Mchadaka ei suostu koskaan täysin paljastamaan suruaan. Kerta kaikkiaan koko ruudun varastava esitys Michael B. Jordanilta. Muut Black Pantherin hahmot näyttelijöineen eivät kuitenkaan ole yhtään sen huonompia. Muistan jo elokuvan tuotannon alussa, kun uutiset rooleista julkaistiin ja joukko äärimmäisen lahjakkaita näyttelijöitä paljastettiin. Kaikkea tässä lienee turha luetellakaan, mutta esimerkiksi Shuria esittävä Letitia Wright ja Claude esittävä Andy Serkis toivat elokuvaan loistavaa huumoria ja energiaa. Molemmatko omien kohtaustensa valtiaita, joiden juttuja olisi voinut katsoa loputtomiin. Lisäksi haluan nostaa sivuhahmojen näyttelystä esiin Nakia esittävän Lupita Nyong'on ja Okojea esittävän Danai Guriran. Mun piti leffan aikana käydä kusella, mutta siinä sallin novella mun oli pakko pysähtyä. Minussa oli kohtaus, jossa nämä kaksi hahmoa puhuivat Wakandan tilasta ja omista asemistaan. Ja siis se tapa, millä nämä näyttelijät näyttivät tunteitaan, kaappasi huomioni totaalisesti. Erityisesti sen pienen särön, jonka he tekevät äänellään surua pidätellessään, oli vaikuttavaa seurattavaa. Nämä sivuhahmot myös antavat persoonan eri suunnille, mihin T'Challa voisi Wakandaa viedä. Okoye edustaa Wakandan nykytilaa ja lain mukaan elämistä. Nakia taas haluaa avata Wakandan ulkopuolisille ja jakaa maansa vaurautta sitä tarvitseville. Daniel Kaluuyan esittämä W'Kabi taas kannustaa T'Challaa käyttämään voimaa Wakandan arvojen levittämiseen. Tämä on hyvä tapa esitellä Black Pantherin maailmaa ja ulkoistaa tätä konfliktia, mitä T'Challa käy sisäisesti. T'Challaa elokuvan päähenkilö esittää vastikään menehtynyt Chadwick Boseman. Kyseessä oli suurenmoinen näyttelijä ja tämä varmasti hänen tunnetuin ja merkittävin roolinsa. Boseman suoriutuu T'Challan roolista todella hyvin. Heikompi näyttelijä varmasti saisi hahmon tuntumaan tylsältä, mutta Chadwick Boseman täyttää sen vahvalla läsnäolollaan. Kyseessä ei ole erityisen räväkkä hahmo, esimerkiksi Killmongerin verrattuna T'Challa on erittäin rauhallinen. Mutta Boseman antaa tälle pilkkeen silmäkuntaa, joka tekee tästä kuninkaasta heti vetovoimaisemman. Erityisesti rakastin hetkiä, joissa hän puhui Nakiasta. Yhdessä hän jäätyy sanattomaksi eksensä nähdessään ja toisessa pelkkä Nakian nimi saa hänet hymyilemään. Siitä paistoi sellainen suunnattoman ihastuksen tuntu, sellaisen jota ei voi edes pitää sisällään ilman että se pursuaa ulos. Näin Chadwick Boseman maalaa T'Challasta rehellisen ja inhimillisen kuvan. Myös hänen voimakkaat tunteenpurkauksensa, kun hän vaikkapa huutaa vihaisesti jollekin, ovat täynnä raakaa tunnetta, joka on patoutunut elokuvan aikana. Todella mahtava roolisuoritus. Kuten kaikki Marvel Cinematic Universe-elokuvat, myös Black Panther on toimintaa täynnä. Ryan Coogler tuo aiemmasta elokuvastaan Creedistä tuttua tunnelmaa Marvel-universumiin. Erityisesti elokuvan alussa olevassa nigerialaiseen metsään sijoittuvassa kohtauksessa on samanlaista hiipivän pedon tunnetta, minkä myös Creedin pitkät otokset saivat aikaan. Ja tämähän sopii mitä parhaiten petoeläinteemaiselle Black Pantherille. Lisäksi mukaan mahtuu rituaalikamppailut vesiputouksella, mahtava nujakka korealaisella kasinolla, joka jatkuu taka-ajona Busanin läpi, sekä tietenkin lopun sisällissota ja kohtaaminen Killmongerin kanssa. Ihailtavaa on, miten monipuoliselta nämä toimintakohtaukset tuntuvat. Jokainen oli vahvasti kiinni tunteissa ja tarinassa, mutta kukin omalla tavallaan. Esimerkiksi taka-ajo Busanissa tuntui supersankarivoimien juhlistamiselta, kun taas T'Challan ja Killmongerin ensimmäinen taistelu epätoivoiselta kamppailulta totuudesta. Paljon on ollut puhetta Black Pantherin toimintakohtauksien CGI:stä. Ymmärrän, että se ei ehkä ole parasta mahdollista, mutta en voi väittää, ettenkö itse nauttisi siitä silti suuresti. Vaikka kahden Black Pantherin kohdatessa taistelu näyttää hiukan painottomalta, vahvat tunteet pitävät elokuvan täysin kasassa. Lisäksi CGI:llä tehdään monta makeaa otosta, kuten se, missä T'Challa hyppii autojen päällä tai pudottaa hävittäjän vibranium keihäällä. Ja hei, sotasarvikuonoja. Toistan, sotasarvikuonoja. Jos ei niistä tykkää, niin sitten on kyllä jotain vialla. Onko sitten jotain, mistä en tässä fantastisessa elokuvassa pidä? Totta puheen ne asiat ovat hyvin harvassa. Kuten sanoin, ehkä viimeisessä taistelussa CGI ei ole ihan parasta, mitä tulee elokuvan nimikon pukuihin. Lisäksi hyvissä CIA-agentti Martin Freemanin Everett Ross tuntuu vähän arveluttavalta valinnalta, kun ottaa huomioon, kuinka kriittinen elokuva muuten on USAta kohtaan. Mutta muuten en näe syytä moittia elokuvaa. Yhdysvaltojen ja yleensäkin vallassa olevien valkoisten kritiikki oli elokuvassa erittäin ilahduttavaa. On äärimmäisen harvinaista, että näin suuressa elokuvassa vähemmistöt saavat näin kärkkään ja rehellisen äänen. Suosikki esimerkkejäni tästä oli Shuri kutsumassa Rossia valloittajaksi ja Killmonger kyseenalaistamassa tavan, jolla brittiläinen museo on haalinut näyttelynsä aarteet. Unohtamatta naurettavaa perukkia, mitä Okoye käyttää Korean keikalla. Nämä on kaikki hyviä vastauksia rasistiselle historialle, mitä me valkoiset emme yleensä edes ajattele. Sanomattakin selvää, että Chadwick Bosemanin kuolema vaikutti vahvasti tällä kertaa
kun katsoin elokuvaa. Kohtaukset, joissa T'Challa käy esi-isiensä maailmassa ja tulee sieltä takaisin, iskee vahvemmin kuin koskaan. Lisäksi, koska katsoin tämän elokuvan päivänä, jolloin Yhdysvalloissa lasketaan presidentinvaalin ääniä, T'Challa sanomassa, ettei pysty lepäämään hänen ollessa valtaistuimelle iski ihan uudella tavalla. Chadwick Boseman oli upea näyttelijä ja hänen kuolemansa valtava menetys elokuva-alalle. Kannustan vilkaisemaan ainakin elokuvat 42, Get On Up ja The Five Bloods. Bosmanin tähtivoima paistaa näissä ikuisesti. Toivon kaikkea hyvää hänen läheisilleen ja rauhallista lepoa itse kuninkaalle. Black Panther on upea supersankarigenren merkkiteos ja ehdottomasti yksi suosikkielokuvistani. Se kertoo miljoonille ihmisille, että he ovat aivan yhtä tärkeitä kuin kaikki muutkin ja samaan aikaan on todella viihdyttävä toimintaseikkailu. Tykätkää ja tilatkaa, jättäkää positiivisia ja rohkaisevia kommentteja. Ensi kerralla palataan taas Star Warsin pariin. Rakkautta ja kunnioitusta kaikille, erityisesti Chadwick Bosemanille.